Joo, meillä on tosiaan toi vuoden arkistoteon julistaminen tuossa vielä ennen kahvia, niin siirrytään eteenpäin ja seuraavana tulee puhuja meille Kansalliskirjastosta ja kuullaan Finna-palvelusta, joka varmaan useimmille on tuttu, ainakin ollaan käyttäjiä ja monet on varmaan siihen aineiston myös tuottajia, mutta paremmin saadaan tuoretta tietoa Erkki Toloselta Kansalliskirjastosta. Ole hyvä. Kiitoksia. Tästähän se lähtee. Kiitoksia. Olen tosiaan Erkki Tolonen Kansalliskirjastosta Finnan kehittämispäällikkö. Ja tuun kertomaan, mä yritän karsia Finnan yleistä osuutta, että varmaan kun tässä äsken todettiin, että suuri osa tuntee, niin mennään suoraan niin kuin mahdollisimman nopeasti näihin, että mitä se Finna voisi tarjota arkistoille tällä hetkellä ja tulevaisuudessa. Ja tosiaan tässä niin kuin tuossa ylhäällä otsikkona Finnan tämänhetkisestä strategiasta se tavoite tai se tähtäin, minne ollaan menossa, eli Finnasta tulisi tuonne johtava avoimen kulttuurin ja tieteen hyödyntämisen väylä. Ja ehkä alleviivaus se väyläsana alla, että monet tuntee Finnan vain hakupalveluna, mutta se on paljon muutakin. Että siellä on tosiaan avoimia rajapintoja ja muita tapoja levittää niitä aineistoja, joita Finnan on tuotu. Ja sitten tuossa on kontrollia toimintaperiaatteista myös. Mielestäni aika hyvä lausetto, että tavoitteena parantaa yleisen tiedonsaannin, oppimisen, tutkimuksen edellytyksiä ja tuoda uusia mahdollisuuksia taiteille, tieteelle ja muulle luovalle toiminnalle. Tässä sen verran historiaa, että tässä tosiaan aloitettiin 2018 kansallinen digitaalinen kirjastoprojektin puitteissa. 2013 julkaistiin sitten ensimmäinen KDK-asiakaskäyttöliittymä. KDK:han kuuluu, tässä aikaisemmin oli tämä PAS-osa, kuuluu myös KDK:han, mutta tämä Finna on tämän KDK-hankkeen asiakaskäyttöliittymä. Mutta nyt tämä hanke on loppunut 2017 ja jatkuu tämmöisenä niin kuin jatkuvana toimintana OKM:n ylläpitämä keskitetty palvelu. Ja tässä tosiaan tavoitteena, että kaikki nämä suomalaisten kirjastojen, arkistojen ja museoiden tietoavoimet aineistot saataisiin tänne yhteiseen hakuliittymään, mutta myös toisena tavoitteena oli tämä, että tästä tulisi tietynlainen uuden sukupolven käyttöliittymä, että tässä voisi tehdä käyttöliittymiä ja käytettävyys on nimenomaan tässä ollut se keskeinen asia. Arkistojen osalta tämä ei ole vielä kauhean hyvin toteutunut. Arkistoissa ei ole hirveän paljon avoimia aineistoja ja tämä on yksi syy, mutta nyt tulevaisuudessa tähän on tulossa muutosta. Että kirjastopuolella näitä käyttöliittymiä on jo aika paljon, että suuri osa Suomen kirjastoista tällä hetkellä käyttää tätä Finna-alustapalvelua ja lähes kaikki Suomen kirjastojen käyttöliittymät on tehty Finnan työkaluilla. Ne arkistot, jotka ovat automaattisesti mukana tässä Finna-palvelussa tai voivat tulla automaattisesti ilmaiseksi mukaan tähän Finna-palveluun, kansallisarkisto, valtionapua saavat yksityiset keskusarkistot sekä musiikkiarkisto että yhteiskuntatieteellinen tietoarkisto. Jos ei tiedä, että kuuluuko johonkin yksityisen keskusarkistoon tai muuta, niin sitten voi kysyä tietysti meiltä tuolta Finna-palvelusta, että me tarkistetaan hätätapauksessa vielä opetus- ja kulttuuriministeriöltä, että kuuluuko vai eikö. Tällä hetkellä tilanne on sellainen, että arkistoaineistoja ja arkistoja on jonkun verran, mutta niitä toivottaisiin lisää. Arkistojen aineistomäärät on aika isoja suhteessa kirjastoihin ja museoihin. Tuossa on 2,5 miljoonaa arkistoaineistoa arkistoista ja museoilla on siitä suurin piirtein puolet. Mutta museoiden aineistossa on tietysti se ero, että ne on kaikki niin kuin suuri osa, lähes 90% verkossa saatavilla olevia kuvia ja semmoista niin kuin hyvin käytettyä aineistoa. Tässä arkistoista suurin osa tulee kansallisarkiston kuvauksia, arkistokokoelmista ja arkistoyksiköistä ja muista, joissa sitten toisinaan pääsee myös digitaaliseen objektiin, jossa on digitoitu ja saatettu avoimeksi saatavilla. Mutta tuossa näkyy vähän noita arkistoja. Minulla on muutamat sitten tuossa eri värilläkin, kun ne ei tullut tavallaan niin kuin tämän aikaisemman määrityksen mukaan, vaan esimerkiksi OK-akademia on tullut yliopistona mukaan Finna ja sen takia mahdollista tuoda,
tuoda yliopisto ja mahdollisesti tietysti tuoda arkistonsa myös Finnaan ja sitten Kansallisgalleria on taas museopuolelta vastaavasti. Arkistoaineistot näkyy tällä hetkellä hiukan huonosti, koska me ei päästä oikeastaan, että meillä on suuri osa, niin kuin mainitsin jo tuossa, noita arkistoyksiköitä, arkistosarjoja, ja kun Finnassa on kuitenkin tämä peruskäyttäjä yleensä tulee törmää. Toki siellä on tutkijoitakin, jotka ymmärtää kyllä, että siellä arkistoyksiköiden sisällä voi olla jotain mielenkiintoista asiaa, mutta nyt kun tämä AHA-järjestelmä valmistuu ja me saadaan indeksoitua sitä AHA-dataa, niin tässä tämä on yksi keskeinen asia, mistä, mitä pyritään muuttamaan, että me saataisiin sitä tietoa, että mitä siellä arkistoyksiköiden sisällä, että saataisiin tänne, että jos siellä olisi yksi jotain kuvia tai jotain vastaavaa, niin se käyttäjä löytää sitä, että kun se klikkaa kuvat ja se löytää myös ne arkistojen kuvat. Nyt se ei ole tällä hetkellä sillä tavalla, että tosin SLS:llä on tehty jonkun verran työtä sen EAD-formatieteen, että me ollaan saatu sieltä myös niitä sitten vähän käytettävämmässä muodossa noita, tai peruskäyttäjille selkeämmässä muodossa noita, että minkä tyyppistä aineistoa siellä on. Ja siellä on myös aika paljon online-aineistoa ja myös sitten vapaata aineistoa. Että tällä hetkellä avoimilla CC-lisensseillä on vain noin 18 000, kuitenkin niitä on 600 000 kappaletta. Päätänsä Finnassa museoista, arkistoista ja kirjastoista yhteensä, että on tosi pieni määrä, mitä näillä avoimilla lisensseillä olevaa aineistoa on tällä hetkellä arkistoista. Ja siihenkin toivotaan, että tämän AHA-hankkeen myötä sitten saadaan sen kuvailun paranemisen ja muun myötä niin mahdollisuus sitten saada lisää myös tällaisia aineistoja. Me ollaan tehty aika paljon EAD-formaattia, tämmöistä erityistoiminnallisuutta Finnassa. Muun muassa tämä arkiston rakenteen näyttäminen on yksi keskeisiä juttuja ollut tässä, että voidaan näyttää se arkiston rakenne. Ja tämän EAD-formaatin myötä se on mahdollista. Jos arkistosta tulee jossain muussa formaatissa sitä tietoa meidän Finnaan haravoitavaksi, niin silloin me ei pystytä tekemään tätä, että tuossa tuo rakenne EAD:ssä mahdollistaa sen, että pystytään se täällä indeksissä indeksoimaan sillä tavalla, että me löydetään se arkistopuumuodossa esittämään se tuommoisessa arkistopuumuodossa. Ja sitten meillä on muun muassa kokoelmasivu, joka on toiminnallisuuksilta hyvin erilainen. Tämä vastaavia sivuja ei muilla museoilla ja kirjastoilla sitten ole, että sieltä pystyy hakemaan kokoelman sisältä. Tämä on niin tämänhetkinen tilanne näiden arkistoaineistojen suhteen niin noin pintaraapaisuutta on siellä paljon muutakin asiaa, mutta näen nyt tämmöisiä muutamia esimerkkejä, mitä olen tuonut tästä esille. 2018 me ollaan työstetty erityisesti sitä AHAn EAD3 kuvailun indeksointia ja niin edelleen. Tosiaan kuten sanoin, niin tällä hetkellä lähes kaikki on asiakirjoja ja me toivottaisiin, että tämä ainakin, koska tämä aineistotyyppien ja käyttäminen tai on niin kuin käyttäjätutkimuksissa selvitetty, että se on hirveän tärkeää, että ne löytyisi tästä. Tämä on, kuten sanoin jo tuossa, niin yksi niistä keskeisistä asioista, mutta siellä on paljon muutakin, mitä liittyy tuohon uuteen AHA-formaattiin ja parannuksia ja muuta. AHA-tietomallin ja muiden arkistojen sisältämien tietojen sovittaminen tähän EAD3 ja sitten tuohon toimijatietoon EAC-CPF-formaattiin. Sitä on tehty yhteistyössä Kansallisarkiston kanssa ja tuon AHA-projektin kanssa viime vuonna tosi paljon. Ja toimijatietojen auktoriteettien indeksointia on viety tosi pitkälle Finnassa, mutta nyt me odotetaan lähinnä semmoista niin kuin konkreettista dataa. Et meillä on joitakin testitietoja, mutta meillä ei esimerkiksi ole semmoista toimijatietoa haravoitu Finna, että me pystyttäisiin yhdistämään se johonkin arkistoaineistoihin, silloin tätä ei pääse niin kuin oikeastaan tätä toiminnallisuutta vielä testaamaan. Että me odotetaan yhä semmoista niin kuin oikeaa dataa, missä nämä toimijatiedot ja arkisto nämä muut tiedot yhdistyy toisiinsa, jolloin me pystytään sitten luomaan niitä linkityksiä ja muuta, mitkä on niin kuin olennaisia tässä asiassa. Ja sitten me ollaan tehty tosiaan tosi paljon käyttöliittymäsuunnittelua, että se vastaa tämän tietomallin antamia mahdollisuuksia. Ja testiaineistoja on toki haravoitu useampi kerta, muistaakseni AHAsta tällä hetkellä. Ensi vuonna pitäisi sitten olla tuotannossa ensimmäisiä AHA-arkistoja käsittääkseni Finnassa.
Ja tässä on muutamia esimerkkejä, mitä sen aineiston näyttämiselle on tehty, että toimijatiedot näytetään tässä tietoessa, eli kun sieltä löytyy toimijatietoja, niin pystytään linkittämään suoraan niihin tiettyihin sen toimijan oikeisiin tietoisiin, mitkä linkittyy samalla tavalla siellä AHA-järjestelmän sisällä. Eli tällä hetkellä, kun me haetaan tuosta vastaavan tyyppisestä linkistä, niin se vaan tekee haun tuolla nimellä Finnaan ja löytää sitten jotakin sillä nimellä, mutta se ei oikeastaan mikään yksilövä linkki. Tämä uusi AHA-malli mahdollistaa sen, että tulee oikeasti niin kuin sellaisia linkkejä, niin kuin on määritelty siellä AHAssa tavallaan näiden toimintien ja arkistotietoiden välillä. Sitten me on tehty saatavuusvälille, että oikeastaan liittyy tuohon NKR:ään siinä. Siihen tehty käyttöliittymäsuunnittelua ja sitten on noita liittyviä aineistoja, että mitä erilaisia aineistoja liittyy, mikä tulee kanssa, on mahdollistu tuon AHA-kuvailun mukaan. Ja monia muita pienempiä parannuksia. Noi on semmoiset niin aika isommat selkeät muutokset, mitä tämä AHA mahdollistaa, AHAn uusi kuvailutieto mahdollistaa. Sen lisäksi me tehdään jatkuvasti muuta työtä tietysti, joka hyödyttää kaikkia Finnassa mukana olevia organisaatioita. GDPR ja tietosuoja-asetus on varmasti, niin kuin tässä on tullut monta kertaa, niin teille tuttu, ja sen eteen mekin ollaan tehty tosi paljon työtä. Koska me ylläpidetään näitä käyttöliittymäpohjia ja tätä Finnan niin kuin infraa, niin se hyödyttää sillä tavalla kaikki organisaatiot, että niitä ei tarvitse niitä miettiä omia käyttöliittymiä, että onko siinä otettu huomioon GDPR. Tai vastaavasti tuo seuraava saavutettavuusdirektiivi, me tehdään yhteistyössä työtä, että me saadaan se pohjamalli semmoiseksi, että ne kaikki käyttöliittymissä vaadittavat ominaisuudet saavutettavuuden ja tietosuojan ja osaltaan on kunnossa. Myös sitten tämä on muuttanut meidän omia prosesseja aika paljon, millä tavalla me käsitellään. Ja itse asiassa tuossa viimeisenä tuo Finnan sopimusuudistus, se heijastuu sinne. Että se on yksi keskeisistä syistä, minkä takia me ollaan tekemässä nykyisin mukana olevien organisaatioiden tätä sopimuspohjan uudistusta, että siellä tullaan huomioimaan nämä uudet asiat, tietosuoja ja saavutettavuus muun muassa. Ja erityisesti tietosuoja. Ja sitten sen lisäksi me ollaan viime vuonna, siis tänä vuonna julkaistu uusi hallintaliittymä, jolla on paljon helpompi tehdä Finnan käyttöliittymiä, että sitten kun oma organisaatio, jos tulee mukaan Finnaan, niin sillä on paljon helpompi tehdä niitä omia käyttöliittymiä. Ne käyttöliittymät on sitten myös näiden saavutettavuuden ja tietosuojan osalta kunnossa, että sieltä löytyy kaikki kohdat. Noin on semmoisia isoja 2018 yleisiä asioita, mitä me ollaan tehty. Sitten tähän otin tuon YKSA-arkistojen tilanteen, koska me ollaan puhuttu nyt tässä AHAsta ja sitä odotetaan kovasti. Ja sen myötä niin kuin AHA-arkistojen näkyminen Finnassa paranee huomattavasti, mutta me edelleen pidetään myös tärkeänä tavoitteena saada YKSA-järjestelmässä mukana olevat yksityisarkistot, ainakin seuraavat toimihenkilöarkisto ja elinkeinoelämän keskusarkisto ja työväen arkiston arkistoaineisto, Helsingin yliopistoarkisto ja urheilumuseo, jotka tulisi niin kuin suoraan tänne Finnan. Toki siellä voi olla muitakin arkistoja, mutta tässä on hiukan viivästyttänyt se, että me halutaan saada se arkiston aineisto näyttämään hyvältä siellä Finnassa, joka edellyttää sitä, että se haravoitaisiin EAD-muodossa, että me saadaan niitä arkistorakenteita näytettyä, ne, jotka ymmärtää arkiston käytöstä, ne osaa liikkua siellä hierarkiapuussa ja niin edelleen. Ja sitten tuo EAD3-mappaustyö on vähän hidastunut, koska ensinnäkin ne määritykset ei ole on varmaan tänä vuonna vasta hioutunut sillä tavalla, että en tiedä, onko ne tällä hetkellä nyt semmoisessa kunnossa, että niitä voisi niinku, niissä ei ne taitaa nyt olla aika sillä tavalla valmiita, että niitä voisi niinku ruveta käyttää. Että sekin on vähän niinku hidastanut, että siellä on ollut tiettyjä muutoksia. Ja sitten myös tuo yksi järjestelmän vaihdus, että siihen vanhaan järjestelmään ei kannata tehdä näitä mappauksia tuohon EAD3-formaattiin. Ja sitten meillä on edelleen sitten on paljon arkistoja, jotka ei välttämättä ole tuossa OKM:n keskitetyn rahoituksen piirissä ja eikä sillä tavalla niin automaattisesti pääse ilmaiseksi Finnaan, niin sen liittymis- ja hinnoittelumalli, jota me ollaan tehty tässä useampi vuosi ja testattu viime vuonna parilla organisaatiolla, niin on nyt valmistumassa ensi vuoden alkupuolella ja sen myötä sitten 2019 myös OKM:n ulkopuoliset arkistot voisi päästä mukaan Finnaan.
Tällä hetkellä palvelu kasvaa hyvin nopeasti. Finna.fin käyttö kasvoi 66% viime vuonna, ja tänä vuonna kasvu on jatkuu edelleen kovana. Ei ehkä ihan 60% päästä, mutta kuitenkin hyvin lähelle sinne. Ja sitten käyttö on kasvanut aika räjähdysmäisesti. 2017 me hypättiin 7 miljoonasta käyttäjästä 23 miljoonaa. Ja nyt tänä vuoden lopussa on 29 miljoonaa käyntiä Finnan näkymissä. Ja se on tosi iso luku. Mutta toki siinä täytyy ottaa huomioon, että se on kaikki Finnan näkymät. Kaikki korkeakoulujen kirjastot ja niin edelleen. Ja organisaatioita meillä on Finnassa mukana tällä hetkellä 333 tai 4, mutta se koko ajan kasvaa sekin luku. Ja tässä on vähän ennustetta, miten tuo organisaatioiden lukumäärä kasvaa. Tämän vuoden lopussa odotetaan noin 340 organisaatiota, ja sitten me varovaisesti ajatellaan, että se varmaan lähtee jo hiukan hiipumaan se kasvu siitä eteenpäin, mutta kuitenkin vielä jatkuu. Organisaatioiden omia Finna-käyttöliittymiä, kirjastojen, museoiden ja SLS:n ja olikohan joku muukin arkisto, jolla on oma näkymä, niin niitä on tällä hetkellä reilusti yli 90. Siellä joku sanoi, että on yli 100, mutta mä en oikein uskalla uskoa siihen. Sen takia mä laitan varovasti kuitenkin 90. Se, mitä mä sanoin tuossa alussa siitä strategiasta ja Finnan olemisesta väylänä, niin se konkretisoituu tässä meidän API-työskentelyssä, että me tehdään tosi paljon työtä, että me mahdollistetaan Finnan aineistojen käyttöä Finnan avaimen rajapinnan kautta. Sitä kautta me saadaan aineistoja oppimisalustoille, muun muassa Frontier, Edison ja Dream School, peruskoulujen oppimisympäristöjä, niin hyödyntää Finnan. Siellä on Finna-haku, eli me saadaan peruskoulujen käyttöön näitä avoimia aineistoja Finnasta. Sitten erilaisia sovelluksia verkkopalveluja, jotka hyödyntää. Helsinkikuvia.fi on yksi hyvä esimerkki, joka toimii täällä Helsingin museon ylläpitämä, joka käyttää Finnan rajapintaa. Sitten on tämmöisiä kuvailuun liittyviä juttuja, ajapaikka.ee, jossa voi käyttäjät kommentoida ja tavallaan niin kuin asettaa kuville kuvia paremmin kontekstiin, eli me saadaan sitä käyttäjän tietoa siellä ajapaikassa näihin Finna-aineistoihin. Ja sitten Logistories on vähän vastaavanlainen merellinen palvelu, jossa saadaan ne molemmat pystyy hyödyntämään Finna-rajapintaa sillä tavalla, että ne hakee aineistoja Finnasta niiden palveluihin. Tietysti me toivotaan, että käyttäjän rikastama tieto saataisiin sitten haravoitua jossain vaiheessa myös takaisin Finnan tai että sen eteen myös tehdään. Ja sitten me ollaan useissa hakatoneissa oltu mukana tänä vuonna, ollut tuossa Hack for Fish ja Wildissa. Tulevista suunnitelmista konsortioryhmässä on pohdittu, että mitä tästä, meillä oli aika laaja tuo strategia, että mitä siitä nostetaan nyt fokukseen tässä loppukaudeksi. Ja sieltä nousi aika hyvin tämä rajapintojen ja niiden hallinnan kehittäminen, rajapintojen kehittäminen ja sitten mukana olevien organisaatioiden tarpeet, ettei lähdetä vielä sitä tarvekarttaa hirveästi laajentamaan. Digitaalisten aineistojen lisääminen ja niiden käytön helpottaminen, se on ollut kaikille selkeästi käyttäjille myös tosi tärkeä asia, että enemmän digitaalisia aineistoja ja helpommin saatavilla. Ja käyttäjän näkökulmasta pääpaino sitten rajapinnan hyödyntäjissä, tutkimuksessa ja oppimisessa. Tekoäly ja muut tämmöiset asiat, ne on koko ajan pohdinnoissa, mutta siirtyy tuonne ensin sitten 2020 puolelle todennäköisesti niiden hyödyntämistä. Ja sitten iso asia on se, että kaikki museoiden, arkistojen ja kirjastojen järjestelmät tuntuu nyt olevan muutoksessa, eli siellä muuttuu tosi paljon, että AHA-järjestelmä otetaan käyttöön, NKR, eli näyttö- ja käyttörajattu aineisto, joka on erittäin iso töinen juttu. Sitä ruvetaan todennäköisesti tekemään, jos rahoitushakemus on sisällä. Vastauksen pitäisi tulla tässä viikon parin sisällä ja sen jälkeen me ruvetaan ensi vuoden alussa tekemään sitä NKR-järjestelmää. Ja sitten myös samaan aikaan myös kirjastojen ja museoiden kaikki järjestelmät on muutoksessa, ainakin korkeakoulukirjastot ja museot. Mutta tuntuisi, että 2019 arkistojen tarpeet on erityisesti fokuksessa tässä Finnan kehittämisessä. Se tulee ennen kaikkea tuo NKRn kautta, koska se NKR on ehkä näistä isotöisin ja siinä tulee olla tosi paljon hommaa. Ja tätä suunnittelua ja määrittelyä on tehty yhteistyössä SKS:n, kansallisarkiston ja CSC:n kanssa, muun muassa ja muidenkin AHA-arkistojen ääntä on kuultu.
Ja tosiaan, kun mä sanoin, että rahoitushakemus on jätetty nyt. Ja ensimmäisen vaiheen suunnitelmassa ajateltiin, että toteutetaan suojattujen, mutta ei arkaluontoisten metatietojen haku ja näyttäminen Finnassa sellaisille käyttäjille, jotka on tunnistautuneet vahvasti, esimerkiksi Hakala tai Suomifil. Mutta ensimmäisen vaiheen toteutuksessa huomioidaan todella hyvin se seuraavien vaiheiden tarpeet, että kyllä me ruvetaan rakentamaan järjestelmää, joka pystyy paljon enempäänkin. Eli siellä on myös ajateltu aha-termejä, onko se nyt 20 ja 30 tason aineistojen käyttö, eli myös semmoinen, että sitä käyttölupaa haetaan sitten erikseen. Ja meillä on siellä tosiaan, että ei tarvitse huolestua, että se jäisi tosiaan tähän, että tämä on vaan tosiaan vaihe yksi. Vaihe yksi on silloin kunnianhimoinen tavoite, koska se on todella monimutkainen järjestelmä ja vaatii paljon tietosuojaan liittyviä, tietoturvaan liittyviä asioita, jotka pitää ottaa huomioon järjestelmiä rakennettaessa, mutta tavoite on kuitenkin tuolla 2020 valmistuminen, eli kova vauhtia ollaan tekemässä sitä. Tämä projekti sisältää tosi paljon käytettävyyssuunnittelua ja työstöä arkistojen käyttäjien ja henkilökunnan kanssa. Ja se on, tämä on hyvä arkistolle ylipäätänsä, vaikka ne ei hyödyntäisikään tätä NKR:ää, niin tästä me saadaan lisää tietoa arkistojen käyttäjistä. Ja tämä kaikki työ, mitä Finnassa tehdään, tietysti avoimesti jaettavissa. Ja tässä hyödynnetään samantyyppistä arkkitehtuuria kuin esimerkiksi tuolla avoimen tutkimustotaan FAIR-ohjelmistoarkkitehtuurissa. Muun muassa tämmöinen järjestelmä kuin REMS on ehkä jollekin arkistolle tuttu, tulee osaksi tätä järjestelmää. Ja nämä yhtenevät tekniset ratkaisut tukee kehittämistä ja helpottaa mahdollisen yhteisen kokonaisarkkitehtuurin muodostamista myös täällä. Ja tässä vielä tämmöinen kutsu, että kannattaa ilmoittautua Finnan testikäyttäjäksi käytettävyystesteihin tai kerätä testikäyttäjiä omassa arkistossa. Ja tuossa on linkki sivulle. Toivottavasti tämän esityksen saa sitten jonnekin jakoon, että linkkiä pääsee klikkaamaan, koska se näyttää aika rummalta tuossa, että sitä ei varmaan kukaan saa tuosta ylös kyllä. Ja sitten voi olla yhteyksissä meidän arkista vastaavan Pia Naukkariseen ja lähettää hänelle postia myös, jos haluaa tuoda niitä arkistokäyttäjiä niin tietoja meille, että sitten kun lähdetään tekemään käytettävyystutkimusta, niin meillä olisi joku käyttäjän puoli, mistä me voitaisiin sitten saada niitä käyttäjiä. Kiitoksia.